Eikös meillä ole kello 18 alalla? Aloitellaan vapahtajamme Jeesuksen nimessä tätä iltahetkeä ja ollaan tervetulleita kaikki Jumalan sanan ja läsnäolon äärelle. Ja pitemmittä puheita ruvetaan laulamaan tämmöistä laulua, että on Jeesus täällä tänään. Veljeni Markku Kyntteri on härkännyt tämän joskus Nokia Vapaakirkossa pastorina ollessa. Tänäkin iltana, kuinka sinä meitä täällä kosketat ja kuljetat, puhut meille, annat voimasi, olet antanut kaikkesi, Herra, ja vielä Pyhän Hengen voiman anna meille puolustajaksi, olet antanut sen jo.
Kiitos ylistys, kunnia sinulle siitä, mitä tänä iltana tulet tekemään. Olet tehnyt niin paljon puolestamme. Mutta Herra, me tarvitsemme evästä tätä ajan kulkemista varten. Sinun ohjausta, sinun voimaasi, sinun ymmärrystä tänne sydämeen, niin että voimme tehdä sinun tahtosi. Sinun täytyy tulla meihin, me emme itse voi. Sinä tiedät sen, kuinka syvästi me koemme tämän. Me emme itsestämme voi, mutta Herra, sinä olet kaikki voiva Jumala tänäkin iltana. Kiitos siitä, että siunaat kuulijoita siellä netin ääressä ja meitä täällä, jotka olemme paikan päällä, voineet tulla. Ole ylistetty tästä kauniista kesäillasta ja päivästä. Herra, sinun tulemustasi lähempänä olemme. Halleluja! Assereene, siivora, kiates, polle. Akrostiiva sana, teasom. Älkää katselko tätä maailmaa. Minä tulen pian, sanon hän sanassani. Minä tulen pian ja äkisti. Olkaa valmiit, hässeneillä siellä koi. Katselkaa minua tänä iltana niin, että vahvistutte. Harussa on. Kiitos Jeesus, kiitos Isä, että annat voitelusi saarnoihin, puheisiin, lauluihin, tähän yhdessä olomme. Ole kiitetty ja palvottu sinä taivaan Jumala, halleluja! Haisseressereji! Kaikki henkivallat tietäkööt ja kuulkoot tämän ilosanoman. Jeesus on meidän puolestamme kuollut. Hän on meidät ostanut. Halleluja. Lossirapiatis soikkevas sommessa. Kiitos Jeesus, mitä sinä tulet tekemään tänä iltana. Halleluja. Halleluja. Brassia mossekkani. Siunaa joka ikistä kuulijaa. Halleluja. Ylistys kuulijaa sinulle. Aamen. Ei mitäs lauta. Thank you.
Kiitos rakas Jeesus. Kiitos rakas Jeesus taas siitä, että on saatu tulla tähän sinun hyvien kasvujesi eteen kiittämään, ylistämään, palvomaan ja rukoilemaan. Rakas Jeesus, sinä et koskaan ole meitä hätistynyt pois, että älä tule. Pysy pois. Et koskaan. Aina sinä kutsut meitä. Kiitos, rakas Jeesus, että sinulla on pitkä mieli meitä kohtaan. Isällä on pitkä mieli meitä kohtaan. Hän hyväksyy meidät. Hän rakastaa meitä. Ja Isä antoi oman poikansa meidän puolesta, Jeesuksen. Että meillä rauha, oikeudet, kaikki rauha ja kaikki hyvä olo meitä olisi. Jotensakin tuntuu, että on ihan vaikea sanoa kaikkea sitä hyvää, mitä Jeesus meille antaa. Mutta me saadaan se joka päivä kokea elämässämme. Rakas Jeesus, kiitos. Sinä ylistettävä. Sinä on valvottava, kiitettävä. Kiitos, että olet meidän kanssamme joka päivä. Aamusta iltaa. Ja yöllä sinun enkelisi valvoi meitä ja suojelee, ettei meille mitään pahaa tapahdu. Kiitos, rakas Jeesus. Nyt aina iankaikkisesti. Aamen. Sinä muistat joka solun,
kaiken piirsi tarkasti. Sinä tunnet joka polun, joka tulee eteeni. En voi muuta kuin painaa pään, jäädä ihmettelemään. Minä vaikenen, mutta tiedän sen, olet aina kanssani. Vaikka miten kauas kulkisin, aamuruskon siirin lentäisin. Vaikka merkin taakse muuttaisin, sinä olet siellä kuitenkin. Luojani, olet kuitenkin. Vaikka miten kauas kulkisin, aamuruskon siirin. Kiittämistä ja ylistämistä, että kun tuossa laulettiin niin, että vaikka pimeyteen, ei miten se laulu meni niin siinähän, niin koskaan Herra ei kyllä meitä heitä mihinkään yön pimeyteen eikä hämäräänkään, koska hän on meidän valkeutemme ja sanoo, että minä olen valkeus teidän tiellä. Meillä on hyvin semmoinen turvallinen kulkea hänen seurassaan, koska hän sanoo, että minä olen valmius teidän tielle. Ja hän johtaa meitä silloin, kun tuntuu niin, että missä hän oikein on, miten kaukana on Jumala, kun ei kuule minua. Joskus eikö tule jokaiselle meille semmoinen, minä uskon, että jokaisella kävi semmoinen vaihe, että rukkoilua paljon ja ajattelua, että no missä se Jumala on, kun eikö se kuule tai onko taivas aivan vaskee. Ja monet tuolla, kun Raamattua luetaan, niin monetkin siellä Herran palvelijat, niin on tullut ihan tähän tulokseen niitä, milloinka sinä Herra vastaa. Mutta kiitos siitä, että sinä vastaat kuitenkin, Jeesus. Kun me anotaan sinulta, niin sinä vastaat meille. Sen minä olen huomannut kyllä ainakin omalla kohdallani, että kun hiljennyt Herran eteen ja pyydät häneltä sitä vastausta, niin hän vastaa ajallaan, niin kuin minä Herralta voisin anomaan niin, että minä haluaisin tänne keskustaan muuttaa niin, että anna sinä, isä, johda sinä tämä, että minä olen nyt ihan vain hölmätä niin kuin pieni lapsesi tässä niin, että minä en niin kuin itse sen kummasti tässä mitään huoli, että sinä kyllä järjestät minulle sen asunnon tätä keskustasta. Aivan ihan mitään, muutamana päivänä tullaan Facebookissahan se oli. Ja Eeva tullut ja sanoo niin, että no joko oot soittanut. Minä sanoin, no en ole, jotta jäin vielä tuossa miettimään. Niin hän oli jo kuvat ja kaikki sitä suunnosta hommana ja sisätilakuvat ja kaikki. Ja kyllä minä olin aivan ihmeessä niin, että miten Herra... Ei ollut mitään muuta kuin kiittäminen, kun minä aina täällä ajelin tuossa keskustassa, niin minä aina kyselin isältä, että isä, onko se tuosta talosta vai tuosta talosta, minä asunto. Se ei kyllä ollut mistään niistä talosta, mistä minä aina olin, mutta kuitenkin isä pitää huolen meistä, että hän ei koskaan kyllä meitä jätä
pullaan. Ja vaikka joskus epäusko ja paholainen on semmoinen, että sehän kylvää sitä epäuskoa ja epätoivoa. Että ootko sinä nyt varma, niin kuin Aataminen ja Eevallekin siellä paratissa, ootko sinä nyt ihan varma niin, että Jumala kuuluu nämä sinun pyyntösi, ja ootko sinä ihan varma niin, että hän tahtoo sinulle tämmöisen siunauksen, tai jos me jotakin häneltä niin kuin pyydettä, niin rukkoillaan. Niin kuin tulee isältä rukkoilla. Jeesuksen nimessä tietysti. Meillä on kuitenkin, meillä on, kun sanoo niin, että vastustakaa perkelettä, niin se teistä pakenee. Joskus on mennyt niin, että minullekin se on puhunut monta viikkoa, kerran puhuu yhteen tallaan yhdestä asiasta, että se selventi sitä, että se on näin se asia, että siinä oli jostain isommasta asiasta kysymys. Ja minä jo sitten ihan meinasin, että joko minä uskon niin, että se näin nyt sitten ratkia tämä asia. Ja sitten se jotta sanoi niin hassua siinä, että minun tuntoni heräsi niin, että ei hyvänen aika. Silloin minä sille sanoin, että kuule, jos tämä on Jumalasta, tämä ääni, niin jatkukoon, mutta jos tämä on perkeleestä, niin Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä väisty ja hiljene. Ja minä seuraavana päivänä edes muistanut koko asia, ja mikä se oli, että Jumala pyyhki sen kokonaan pois minun mielestäni. Eikä vain niitä, että painamasta minua, ja näin ihmeellisesti hän meitä johtaa. Ja kyllä sitä kun ajatellaan tulevina päivinä varmasti, niin meillä uskovilla on kyllä entistä enemmän pidettävää huoli siitä, että me riiputaan kiinni Jeesuksessa. Että ei koskaan joka päivä tule televisiossa huuttaa sitä, että nyt on sota lähempänä kuin koskaan ennen on ollut. Mutta kun Jeesus Raamatussa sanottaa niin, että kun te kuulette sotien melskettäjä sanomia sotista, niin nostakaa päänne sillä teidän lunastuksenne päälle. Sitä lähempänä on Jeesuksen niin kuin tuo tuleminen, että hän ottaa omansa täältä pois. Ja minä olen tuossa ajatellut monta kertaa niin, että niin kuin tästä ylösotosta ja tämä Herran päivä, niin nämä sotkoo monetkin tuolla, kun kuuntelua, niin monetkin niin julistajat sotkee tämän sekaisin, että minä olen sitä ajatellut ja arvonnut Herralta, että minä esitän Markulle, että Markku pitäisi tästä raamattutunnin, että saisi ihmiset kuulla, että mikä tässä on totuus. On ylösotto erikseen ja on Herran päivä erikseen, jolloin Herra tulloi tänne tuhansille pyhineen ja luopi uuden taivaan ja uuden maan. Ja kaikkihan ei nouse ylösotossa silloin ylösten papsessa ei kaikki nouse muuta kuin ne, jotka on Jeesuksen verellä vestyt ja hänen omakseen lunastetut. Ja muut kuolleethan eivät vielä nouse, mutta tässä sotketaan kaikki sekaisin ja ihmiset ovat aivan ihmeissään jotkut tästä. Ja kysellyt ja ihmettelyt, että miten se näin voi olla sitten niin, että mutta Raamattuhan on kyllä meille, jos me luetaan Raamattua, niin siellähän kyllä totuus meille julistetaan. Mutta kun sananjulistajatkaan ei niin kuin kaikki ole näihin niin tarkasti perehtynyt. Mutta luetaan Raamattu. Sieltähän se totuus löytyy. Ja mehän odotetaan sitä ylöstempausta, eikö niin? Kaikki, jotka on kerran annettu Jeesukselle elämä, niin kaikillahan meillä on toivo. Aamen. Ei muuta kuin kehotetaan toinen toistamme ja rukkoillaan toistamme puolesta. Se rukkous, se olisi se tärkeä niin, että meillä olisi niitä pitkiä rukkous. Ihan kun siis seurakunnassa olla semmoisia rukkousiltoja,
rukkona tämän Suomen kansan puolesta, kun kehotetaan sitä, ja sitten tuota niin Israelin puolesta, koska Israelhan on se ajanlampu, että sehän on tärkeää, että jokainen, joka siunaa vain Israelia, niin sitä Jumalakin siunaa. Niin, kyllä meillä työtä on. Se ei ole vielä päätöksessä työ. Se on, meidän täytyy vain lisätä rukkousta. Rukkous on se, joka jo Jumalan sinne korviin nousee ja Jumala kuulee kansansa rukkouksen ja huokaukset. Ja jos me uskovina kaikki Suomessa, minä olen sanonut, että pelottanut nyt uutisissa ja kaikessa, niin minä olen sanonut että Jumalalle, niin että miten se olisi, että jos täältä Suomesta löytyisi 10 000 vanhuskasta, niin antaisitko sinä sopan tulla vielä tänne? 10 000. Ei niitä Sodomassakaan olisi paljon tarvinnut olla, mutta ei niitä ollut sitäkään vähän. Mutta ne, jotka on saatu ottaa Jeesus Kristus joskus elämänsä vastaan, niin meidän tehtävä on rukkoilla ja taas rukkoilla. Ja jos nähdään niin, että joku on jäämässä jonnekin kannoksi tieparteen, niin ei antaa jäädä häntä sinne, vaan niin paljon pommittaa rukkouksella, jos hän ei muuten tokene niin, että Jumala tulee ja kohtaa häntä. Ja hän tulee jälleen Jumalan lasten joukkoon yhdeksi pyyväksi siihen. Kyllä meidän rajoille meni. Siellä tarvitaan sitä rukkous oikeasti ja semmoista kerta kaikkiaan semmoista rukkousrajaa toikkisiin ja niitä rajalle, että Jumala vielä armahtaa sitten tämän Suomen kanssa. Että meidän ei tarvitsisi lähteä enää evakkomatkolle eikä mihinkään. Mutta Herra kallis, kiitos siitä, että sinun tiedossasi on kaikki. Sinä tiedät jokaisen meidän elämämme päivän. Sinä tiedät, Herra, tämän Suomen kohtalon, Herra. Sinä näet, Herra, kuinka jumalattomuus on täällä saanut vallata. Kuinka päättäjätkin täällä niin eivät enää tarvitse Jumalaa avuksi, vaan heidän apunaan, kun tuntuu olevan kaikki natot ja EU:t, Herra. Kiitos Jeesus siitä niin, että sinä olet se oikea auttaja, Herra, kun me kaikki nöyrymme oikein sinun eteesi. Ja Herra, tuomme koko tämän kansa, Herra, sinun kasvojesi. Kiitos Jeesus, että sinä olet luvannut kuulla meidän rukkoukset, kun me yhtenä kansana huudamme sinun puolesi, Herra. Armahda meitä, Jeesus. Armahda Israelin kanssa, Herra. Anna vielä rauha Jerusalemin. Kiitos Jeesus siitä, että sinä kuulet, Herra. Herrahan on se, Israel on sinun silmäteräsi, Herra. Se on tämän ajan kello. Kiitos Jeesus siitä, että sinä olet, Herra, sinä rakastat tuota kanssa. Siunaa jokkaista juutalaista, jotka Suomessakin on, Herra. Siunaa jokkaista, missä heitä ikinä maailmalla on, niin Herra, kokkaa heidät, Herra, sinun omaan maasi ja siunaa heitä siellä. Anna heillekin se herätyksen ilo, Herra, jonka he kerran siellä, kun sinä olit siellä tuomittavana, niin he huusivat sinun veresi päällensä niin, että heidän silmänsä on vieläkin peite heidän silmillä osittain. Mutta ne kaikki, jotka sielläkin niin etsivät sinun kasvojesi, Herra, niin saisivat viedä Herra sitä sanomaa niillekin, jotka eivät vielä siellä tunne. Kiitos rakas Jeesus siitä, että
me saamme huuttaa tässä ja kiittää ja ylistää ja palvoa sinua, koska sinä asut kansasi ylistyksessä. Mitä muuta meillä olisi, Herra, tuotakka sinulle kuin kiitosta ja ylistystä. Kiitosta ja ylistystä tästä ihanasta kesäpäivästä ja kaikista näistä, jotka Herra täällä on, tänne on kokoontunut ja Herra, jotka siellä netin ääressä ovat kuulemassa. Kiitos Jeesus, että sinä Herra siunnat jokaista ja sinä Herra oikein avaat sanasi lähteitä, Herra. Niin, että kun sanaa, joka lukee, niin se myös avautuu hänelle. Kiitos Jeesus, että sinä siunat ja sinä avaat, Herra, sanasi lähteet. Herra, avaa myös sanasi lähteet, kun Markku tulee julistamaan evankeliumia meille niin, että se ei jäisi meillä vain korvasyyksi, vaan se tulisi meillä elämäksi, Herra. Että se saisi meissä juuri tehdä sen, minkä sinun sanasi on tarkoitettu meille tekemään. Uudistaa, puhdistaa, antaa uutta semmoista intoa, Herra, lähestyä sinua, rukoilla seurakunnan puolesta, kaikkien uskovien puolesta, koko tämän Suomen puolesta ja koko maailman puolesta, Herra. Sillä tämä maailma on syöksemässä, Herra, raiteiltaan. Voi Jeesus kallis, anna Herra voimaa jokaiselle, joka etsii sinun kasvojasi, että he löytää sinut, Herra. Sinä olet luvannut, sinä et ole kaukana yhdestäkään heistä, etkä meistä, joka huutaa sinun nimesi siellä sanottaa sanassa, että jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Ei siihen paljon tarvitse ihmisen tekoja olla. Eikä siihen paljon tarvitse mitään olla. Siinä on vain se, että huuda avuksesi Herran nimeä, niin sinä pelastut. Halleluja. Hän on luvannut sen sanassa. Ei siellä tarvitse paljon, että minä kun olen elänyt niin ja minä olen elänyt näin, niin kyllä Jumala minut pelastaa. Ei, se on vain niin, se on Jumalan teko. Sanotaan, että huuda avuksi Herran nimeä, niin sinä pelastut. Eikä meillä ole tänäkään iltana mitään muuta kuin Herra huutaa avuksi sinun nimesi. Herra, auta meitä, armahda meitä tänä iltana. Oi rakas Jeesus, sinun veresi vuosi meidän vuoksemme ristillä. Herra, missä me olisimme, että sinä olisit julmastanut meitä. Missä me olisimme tänä päivänä? Voi Jeesus, sinä teit sen. Kiitos Jeesus, että me saamme kuulua siihen verenläpäistyjen joukkoon tänä aatana. Oi halleluja, löytyy vain sinun kasvojesi, että Herra tunnustaa, että Jeesus Kristus on Herra. Ja sitten kerätään kolehtisen alueen.
ensimmäinen Johanneksen kirje, toinen lukuun, jakkeet 1-25. Lapsukaiseni, tämän minä kirjoitan teille, ette syntiä tekisi, mutta jos joku syntiä tekeekin, niin meillä on puolustaja Isän tykönä, Jeesus Kristus, joka on vanhurskas. Ja hän on meidän syntiemme sovitus, eikä ainoastaan meidän, vaan myös koko maailman syntien. Ja siitä me tiedämme hänet tuntevamme, että pidämme hänen käskynsä. Joka sanoo, minä tunnen hänet, eikä pidä hänen käskyjänsä, se on valhettelija, ja totuus ei ole hänessä. Mutta joka pitää hänen sanansa, hänessä on Jumalan rakkaus totisesti täydelliseksi tullut. Siitä me tiedämme, että me hänessä olemme. Joka sanoo hänessä pysyvänsä, on velvollinen vaeltamaan, niin kuin hän vaelsi. Rakkaani, en minä kirjoita teille uutta käskyä, vaan vanhan käskyn, joka teille on alusta ollut. Tämä vanha käsky on se sana, jonka te olette kuulleet. Ja kuitenkin minä kirjoitan teille uuden käskyn, sen, mikä on totta hänessä ja teissä, sillä pimeys katoaa ja totinen valkeus jo loistaa. Joka sanoo valkeudessa olevansa, mutta vihaa veljäänsä, se on yhä vielä pimeydessä. Joka rakastaa veljäänsä, se pysyy valkeudessa, ja hänessä ei ole pahennusta. Mutta joka vihaa veljäänsä, se on pimeydessä ja vaeltaa pimeydessä, eikä hän tiedä, mihin menee, sillä pimeys on sokaissut hänen silmänsä. Minä kirjoitan teille, lapsukaiset, sillä synnit ovat teille anteeksi annetut hänen nimensä tähden. Minä kirjoitan teille, isät, sillä te olette oppineet tuntemaan hänet, joka alusta on ollut. Minä kirjoitan teille, nuorukaiset, sillä te olette voittaneet sen, joka on paha. Minä olen kirjoittanut teille, lapsukaiset, sillä te olette oppineet tuntemaan isän. Minä olen kirjoittanut teille, isät, sillä te olette oppineet tuntemaan hänet, joka alusta on ollut. Minä olen kirjoittanut teille, nuorukaiset, sillä te olette väkevät ja Jumalan sana pysyy teissä, ja te olette voittaneet sen, joka on paha. Älkää rakastako maailmaa, älkääkä sitä, mikä maailmassa on. Jos joku maailmaa rakastaa, niin isän rakkaus ei ole hänessä. Sillä kaikki, mikä maailmassa on, lihanhimo, silmäinpyyntö, elämän korskeus, se ei ole isästä, vaan maailmasta. Ja maailma katoaa, ja sen himo, mutta joka tekee Jumalan tahdon, se pysyy iankaikkisesti. Lapsukaiset, nyt on viimeinen aika, ja niin kuin te olette kuulleet, että antikristus tulee, niin onkin nyt monta antikristusta ilmaantunut. Siitä me tiedämme, että nyt on viimeinen aika. Meistä he ovat lähteneet, mutta he eivät ole olleet yhtä meidän kanssamme. Sillä jos he olisivat olleet yhtä meidän kanssamme, niin he olisivat meidän kanssamme pysyneet. Mutta heissä oli tuleva ilmi, että kaikki eivät ole yhtä meidän kanssamme. Teillä on voitelu pyhältä, ja kaikilla teillä on tieto. En minä ole kirjoittanut teille sen tähden, että te totuutta tiedä, vaan sen tähden, että te tiedätte sen, ja ettei mikään valhe ole totuudesta. Kuka on valhettelija, ellei se, joka kieltää sen, että Jeesus on Kristus? Hän on antikristus, se, joka kieltää isän ja pojan. Kuka ikinä kieltää pojan, hänellä ei ole isääkään. Joka tunnustaa pojan, hänellä on myös isä. Minkä te olette alusta asti kuulleet, se pysyköön teissä. Jos teissä pysyy se, minkä olette alusta asti kuulleet, niin tekin pysytte pojassa ja isässä. Ja tämä on se lupaus, minkä hän on meille luvannut. Iankaikkinen elämä. Aamen. Oliko tämä kova puhe? Kyllä. Toisaalta se oli lohdullinen puhe sen suhteen, kun Jeesus sanoi, että teillä on iankaikkinen elämä. Toisaalta se on surullista,
se ajatus, että meistä he ovat lähteneet, mutta he eivät ole yhtä meidän kanssaan. Tämä on tuonne Kajaaniemen, se tipahti tuommoinen ajatus, he eivät olleet yhtä meidän kanssa. Ja minä sitten ajattelin, että missä kohta ihminen ei ole sitten yhtä meidän kanssa. No, jos Jeesus rukkoilla, että me yhtä olisimme, ja sitten kuitenkin ihmisen asenne on sitä yhteyttä vastaan, niin minusta tuntuu, että hän on niin kuin aika huonossa jamassa, vaikka kuinka Jumalan eteen tulisi, ellei sitten parannusta. Ja sitten tämä, minä tarkoituksella heitin tuosta Raamatun kohdasta yhden jakkeen poikkeen, 26 jäi. Ja kun Jeesus on, ei kun Johannes kirjoittaa näin, tietysti Jumala sanoo, tämän minä olen kirjoittanut teille niistä, jotka teitä eksyttävät. Ja tässä jaejaksossa eniten minua koskettaa tuo ajatus elämän korskeus. Nimittäin minä sanon näin, että jos ihminen elää korskeata elämää, niin se saa korskeelle ja kaattuu ylöspäin vaikka kuinka korkealle ylpeyteen. Hän saa olla seurakunnan saarnaaja, hän saa olla vanhimmistoveli, hän saa palvella seurakunnassa ylpeyden ja korskeuden kanssa. Mutta jos hän on maailmassa ollessaan menettänyt jotakin kallisarvoisilta, mitä tämä maan päällä voi menettää, hän ei kelepa esimerkiksi vanhimmistoveljeksi. Minusta se heijastaa syypää elämän korskeata mennä, että pitäisi olla jotakin kelevataksi Jumalalle. Sori vain, jos minä näin sanon, mutta tästä ollaan niin monta eri mieltä, mutta kukaan meistä ei ole epäonnistunut elämässään. Jossakin kohti. Mutta se, että jos ihminen lankee ja ihan oikeasti ylöspäin, elämän korskeus. Sinä voit itse miettiä, että mitä se tarkoittaa, jos et saa selville, niin minä selvitäisin jossakin vaiheessa kuitenkin, että mitä tarkoittaa elämän korskeus. Niin huomaat sen sitten, että kun ihmisellä näyttää menevän hyvin, niin se kelepaa kaikki. Mutta jos on epäonnistunut tai epäonnistuu jossakin, niin heti hänelle sanotaan, että nyt se nyt kelepaa sitten. Mutta onneksi me kelevattaa Jumalaa. Muistatko, mitä Pietari teki Getsemanin puutarhassa? Se tarttu miekkä ja sipasi muutamalta korvaan poikkeen, että kohta lähtee keuhkokin pihalle. Jeesus sanoi, että pistää hän Pietari miekkä tuppeen ja meni ja otti sen korvan ja länttäsi takaisin sinne. Jeesus rakas. Sitten oli siellä Pilatuksen pihassa, oli nuotio siellä, niin istu. Minä olen aina hengen silmillä nähnyt, että se on vähän niin kuin tämmöinen vanha kaivorengas, mutta ei se semmoinen varmaus. Se on joku tulisia kuitenkin, ollut missä tulipalo, koska siellä yöt voi piispäin, niin sekin on kylmiä kokemuksesta. Niin siellä Pietarilta kysyttiin, että sinäkin muuten olit tuo Jeesuksen seurassa. Kaikki suomalaiset kirosanat mukaan lukien se, mitä on varpaiden välissä, työnnittiin tulemaan. En minä tunne sitä miestä. Huomaatko, siinä voisi pikkuinen ajatus olla siitä elämän korskeudesta. Ehkä. No, mutta kuitenkin tämmöinen mies oli, joka oli näin syvästi langennut Jeesuksen kielsi julkisesti. Jeesus kysyi siltä sitten kasvotusta, että rakastatko sinä minkä? Rakastatko sinä? Ja vielä kysyi, että rakastatko sinä? Ja joka kerta Pietari sanoi, että kyllä sinä tiedät, että minä olen sinulle rakas. Minua epäilyttäsi. Jos sanoin sitä, joo, minä en tunnekaan tuota. Minua epäilyttäsi. Mutta vielä kieltäjä Pietarikin oli Jeesukselle otollinen. Niin. Mutta ei hän olisi seurakuntaan kelevollinen palvelemaan ennen sen jälkeen, jos sitä julki tulisi. Eli hän ei ollutkaan eksynyt, vaan hän oli langenneessa tilassa. Hän oli pelkojen ja kaikkien vanki vielä. Miksi Pietarin täytyy käydä se tietty raskas tie ja kieltää mestarinsa? Siitä on kaunis laulu tehty, Pietari kielsi mestarinsa. Ja sitten kun Jeesus hänen loi katseensa, niin Pietarin sielu murtu, niin tuskaisen itkuun kyyneli. No niin, mutta
Tässä kehotettiin, että semmoisia ihmisiä, jotka vetävät pois meitä uskovien yhteydestä, niin Jeesus käyttää näistä sanaa raatelevia susia, jotka tulevat lammasten vaatteissa. Ja sitten ne sanoo sinulle ja minulle, että äläkä mene sinne, kun ne on semmosia, ne lampaat. Niillä ei ole tarahampaita. No. Apostolien teosta jatkan 20, 27 ja 37. Sillä minä en ole vetäytynyt pois julistamasta teille kaikkea Jumalan tahtoa. Ja Jumalan tahtoa on meille tärkeä eikä totta. Ottakaa siis itsestänne vaari. Ja kaikesta laumasta, johon Pyhä Henki on teidät pannut kaitsijaksi paimentamaan Herran seurakuntaa. Yksikään seurakunta ei ole yhdenkään ihmisen eikä kirkkokunnan omaisuutta. Vaan se on Jumalan seurakunta. Ja jos Pietari kelpasi Jumalan seurakunnan apostoliksi, niin minä ihmettelen sitä suuresti. Entäs sitten se mies, joka meni Damaskoksen tietä, ratsasti sotaseurueen kanssa, että nyt pannaan vapismaan tasolle. Niin. Siellä ratsasti ja yhtä äkkiä valo taivaasta aurinkoa kirkkaampi lanke ja tuo ukko menee sokkeeksi putoava ratsulta. Ja sieltä kuuluu ääni, että minä olen Jeesus, jota sinä vainoat. Hän oli jutan paattanut Sauluksen siellä ja vartioi siellä vaatteita, että pois maan päältä tuommoinen. Ajattele, hän oli entinen. Ja nyt me luetaan Paavalin kirjeitä, on se valtava mies. Eli seurakunta on Jumalan seurakunta. Jumala valitsee, kenet haluaa ja nostaa palvelukseen siihen tehtävään, mihin hän on jo meidän äidin kohdussa, idussa. Siis idussa, sitä en tiedä, mitä se tarkoittaa. Se on todennäköisesti siellä ensimmäinen vaihe, joka alkaa muodostua ja kasvaa meille, ei parta, vaan kaikkea muuta. Niin, se hiipas kyllä jotain. Niin Jumala jo sieltä lähtien on niin kuin meidät varustanut ja valinnut, että me tänä iltana istuttaa vapiksella ja kuullaan hänen sanansa. Ja rakastuttaa siihen, että jes, mä oon turvassa kuitenkin. Ja minä en halua pois siitä, ellei sisäinen tarve ja halu nouse ihmisen sisällä, niin hän on aina eksyksissä, valitettavasti. Ja nyt tämä Paavali, joka koki siellä, Pietarihan tämä kirjoittaa, tai Paavali. Kirjoittaa näin, että minä tiedän, että minun lähtöni jälkeen teidän keskuutenne tulee julmia susia, jotka eivät laumaa säästä. Ja teidän joukostanne nousee miehiä, muuten naisiakin, jotka väärää puhetta puhuvat, vetääkseen opetuslapset mukansa. Valvokaa sen tähden. Muistakaa, että minä olin 3 vuotta lakkaamatta yötä ja päivää kyynelin neuvonut teidän itse kutakin. Ja nyt minä uskon teidät Jumala ja hänen armonsa sanan haltuun. Hänen, joka on voimallinen rakentamaan teitä, antamaan teille perintöosa kaikkien pyhitettyjen joukossa. En minä ole halunnut kenenkään hopeata tai kultaa tai vaatteita. Te tiedätte itse, että nämä minun käteni ovat työlänsä hankkineet, uskotko sen? Paitsi tätä paitaa, tämä nimittäin tuli lahjaksi. Jos Karikko Marjalena vielä joskus kuulet, niin kiitos tästä paidasta, tämä on ollut hyvä paita. Ja hän vain osti sen siksi, että sanoi, että Jumalan miehellä pitää olla sinirantainen paita. Mutta kaiken muun minun käteni ovat työlänsä hankkineet. Mitä minä ja seuralaiseni olemme tarvinneet, kaikessa minä olen osoittanut teille, että näin työtä tehden tulee huolehtia heikosta ja muistaa nämä Herran Jeesuksen sanat, jotka hän itse sanoi, autuampi on antaa kuin ottaa. Ja tämän sanottuaan hän polvistui, rukoili kaikkien heidän kanssansa ja he ratkisivat kaikki haikeasti itkemään ja lankesivat Paavalin kaulaan ja suutelivat häntä. Ja nyt joku sanoi, että semmoista se on nykypäivänäkin. Sitä varten ei suudellut, että siellä oli se mielessä. Minä sanon sen. Vaan siellä varmasti oli semmoinen tapa. Niin kuin Viktor Klimenko kertoi, kun hän ensimmäistä kertaa oli mennyt Venäjälle ja siellä oli kovan pakkanen. Ja sitten kun nämä kirkkiset tullut vastaan, niin sanoi, että se tuntui kyllä aika rankalta, kun ne otti korvista kiinni ja räkävalu pitkin partaa ja pusu keskelle suuta. Että se kyllä tuntui äkkiä vähän, että mihinkä paikkaan on tullut. Mutta se oli maa ja maassa maan tavalla.
minäkin vähän kahtosin, että mitä minun lähellä tehdään. Etkö sinäkin vierotus? Mutta Raamattu sanoi, että ne lankesivat Paavalin kaulle ja suutelivat häntä. Me ei tiedetä sen maan tappaa, minkä oli siellä oli. Todennäköisesti se oli, että koska suuta antamalla Jeesuskin kapatettiin. No niin. Tässä sanottiin, keskuudesta ne nousee, koskaan ne ei tule ulkoa käsin. Seurakunnalla on veri ja tuli siellä, kun ei demonit asu, se hallitsee. Ja se on semmoinen raja, minkä yli ei koskaan Jeesuksen veren yli yksikään demoni kävele. Ulkoapäin ei koskaan tule hajottavaa voimaa, vaan se tulee seurakunnan sisälle. Se tulee aina seurakunnan sisälle lammasten vaatteissa, susitulla leppassa. Ja sitten se on suuri mies takanainen ja puhkuonin kauniisti ja korreasti. Mitä varten? Sitä varten, että saisi jonkun meistä niskasta kiinni nurkaan tai sitten puistelisi hengiltä. Keskuudesta nousee, ei ulkoa tule, vaan sisältä. Sieltä Jeesus sanoi Kristuksen vastaisuuden, niin sanotun antikristuksenkin tulevan. Ja ne jo alkuseurakunnassa myydän työtä tekivät juuri ja salassa söivät. Siksi meitä kehotetaan pysymään Jeesuksessa Kristuksessa, ettei meitä eksytettäisi. Toki seurakunnassa väärin ymmärrys aiheuttaa närää, mikä sitten ei tarkoita sitä, että lähettäisi sillä, että kiellettäisi Kristuksen morsia, eli seurakunta. Mutta silloin ollaan jo vaarallisilla vesillä, jos kiellettää seurakunta ja alettaa sitä puhua negatiivisen sävyn ympäri maailmaa. Ollaan hyvin vaarallisilla vesillä. Kun väärin ymmärrys aiheuttaa närää, Jeesusta ymmärrettiin hirveästi väärin. Minun on ymmärretty väärin ja sinun on ymmärretty väärin. Ja sitten kun tuntee tarkemmin, niin huomaa, että eihän tämä niin paha ollutkaan tämä Jeesus. Eiköhän sitä tarkoittanutkaan. Hänhän oli loppujen lopuksi aika synkkistä persoonaa. Luetta Matteuksen evankeliumin 12. luku ja sitä alusta 1-9 jakso. Siihen aikaan Jeesus kulki sapaattina viljavainoiden halki. Sapaatin matka oli lyhyt, eikä niin pitkästi jos saanut kävellä. Ja hänen opetuslastensa oli nälkä. Ja he rupesivat katkomaan tähkäpäitä ja syömään. Mutta kun fariseukset sen näkivät, sanoivat hänelle, katso, sun opetuslapsesi tekevät, mitä ei ole lupa tehdä sapaattina. Niin hän siis, Jeesus sanoi heille, ettekö ole lukeneet, mitä Daavid teki, kun hänen ja hänen seuralaisensa oli nälkä. Ja kuinka hän meni Jumalan huoneeseen, kuinka he söivät näkyleivät, joita ei hänen eikä hänen seuralaisensa ollut lupa syödä, vaan ainoastaan pappien. Tai ettekö ole lukeneet laista, että papit sapaattina pyhäkössä rikkovat sapaatin ja ovat kuitenkin syyttömät. Mutta minä, Jeesus, sanon teille, tässä on se, joka on pyhäkköä suurempi. Tarkoitti itseänsä varmasti. Mutta jos tietäisitte, mitä tämä on, laupeuttomina tahdon enkä uhria, niin te ette tuomitsisi syyttömiä, sillä ihmisen poika on sapaatin herra, ja hän lähti sieltä ja tuli heidän synagogaansa. Huomasitko, siinä oli väärin ymmärrys. Piettiin kiinni jostakin tiukasti laista, ja piettiin kiinni jostakin niin tiukasti, että siksi ymmärrettiin väärin asia. Kun Jeesus kulki viljavainiolle halki, sitähän tietysti ei olisi saanut tehdä sapaattina niin pitkästi kävellä. Ja sieltä napsivat jyviä tähkäpäistään. Ei noin saa tehdä. Jeesus oli siitä eri mieltä. Mitä mieltä minä asioista olen? Kuka omistaa tämän kaiken, mitä me katsemme? Kuka omistaa sinut ja minut, koko maailman? Kuka omistaa joka ikisen ihmisen sielun? Kaikki valtias Jumala sanoo, jokainen sielu on minun, piste. Mutta ihminen käyttää sitä sielunvihollisen tarkoituksia. Sapaatti vaiko Jumala, kumman sinä ottaisit? Sieluvihollinen vaiko Jumala, paha vaiko hyvä? Me tiedetään, että maailma on pahan vallassa. Kun me katsotaan se ruutu ja ruvetaan kahtomaan. Me nähdään uutisista, että sieltä ei tule kuin pahoja uutisia. Siellä ja siellä on taas räjähtänyt. Siellä on koulusurmaa, siellä on nuoret menettänyt malttisen, siellä on tapettu ja hirveätä juttu. Koko ajan tätä
negatiivista, mitenkä paha on tämä maailma. Minä tekis mieli lisätä, sitten kun joku tekee jonkun hyvän teon, niin sitä ouoksuttaa paljon. Näin se muuten. Me voimme myöntää, että maailma on paha vallassa. No, ootko kanssani eri mieltä? Niin. Siksipä meidän kannattaa ruveta valtaamaan alaa sen joka sektorilla. Ihan joka ikisellä sektorilla valtaamaan alaa. Nyt sä alatte, että mitä? Valtaamaan alaa. Mutta kuinka? Siten, että Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Se on niin kuin Jeesus sanoi, että minne ikinä mennään, niin julistetaan, Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Me on unohdettu se, ei ole. Minä hiljattain sanomisin tästä ihan suuvahvassa. Ja nyt se on unohdettu, ja Leahin myönti, että unohdettu. Se on unohdettu. Kun me mennään kauppaliikkeessä, me ei uskalleta mennä sinne silläkin, että Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Me emme uskalla sitä julistaa. Jeesus nousi puhumaan ja julisti evankeliumia. Se oli suuri vaikutus. Me voimme tehdä sen vaikka hiljaisesti. Ei meidän ole pakko ääne huplattaa, kun me mennään, että Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Kokeilkaapa joskus. Ja sitten kun keskustelu jonkun kanssa tulee, niin rukkoile, että Jumala, miten se sun valtakuntas nyt ilmenisi? Saattaa olla, että hän sanoo, että kuule on hiljaa. Tai sitten antaa jonkun ajatuksen, mistä lähtee vyörymään valtava tassit eteenpäin. Hyvin, hyvin pienestä asiasta. Jumalan valtakunnan tarkoitus on laajeta koko ajan. Ja kun fariseukset näki, että se on laajenemassa, niin ne tuli ja sanoi, että kuule nyt loppuu tuommoinen tähkäpäiden katkominen. Me ymmärrämme tämän asian eri tavalla. Ja nyt kun me ymmärrämme jonkun asian eri tavalla, meidän kannattaa katsoa, mitä Jumalan sana sanoo. Silloin me olemme vankalla pohjalla. Ja vaikka kuinka keskuudesta nousee niitä, jotka väärää puhetta viljelee ja luulevat olevansa jotakin muuta, yleensä semmoinen suuruuden hulluus vahvasta. Niin ne yrittää viedä meidät pois sitä laumasta. Me voidaan sanoa, että kuule Jeesus ei sano niin. Jeesus ei sano. Nimittäin Jumalan valtakunta, se on tullut tänne meidän keskelle tänä iltana. Aivan tähän likelle. Halleluja. Siihen sinun rinnalle. Jeesus kolkuttelee siinä sun ja mun ovelle. Annatko tilaa minulle? Ja kun Jeesus sanoi, että minun sanani ei saa tilaa teissä, siksi te tavoittelette minua tappaaksenne. Ajattele, Jeesus sanoi näin niille, jotka tavoittelivat häntä tappaakseen. Koska minun sanani ei saa tilaa teissä, eikä on ahan sydäne. Yritäpä panna litran pullon 10 litraa bensiiniä. Menee yli. Eikö totta? Jeesus sanoi, että te siksi tavoittelette tappaakseni, koska minun sanani ei saa tilaa. Eli ihmisellä on jotakin muuta kuin mitä Jeesus halusi. Ja varmaan siksi Jeesus teki sen esimerkki, että kun hän meni temppeliin, niin hän huomasi, että ei voi olla totta. Kyyhkyset siellä nurkassa. Tiedätkö, miten siistiä ne on? Rahanvaihtajien pöytä yhdessä nurkassa kilissä. Ja tässäkö pitäisi evankeliumia julistaa? Hän teki nuorista ruoskaa. Tämä oli varmaan kaikki alle 16 pohjalta. Ja puhdisti sen temppelin. Mä sanon, että kun mä oon nähnyt sen verran, että kun nuori ei tullut usko, niin valtaosa heistä on erittäin ehdottomia, että tätsi, Jeesus on näin. Ja siitä ei lipsota. Kun Jeesus kokuuttaa sydämelle, annatko tilaa minulle ja me annetaan tilaa, niin hän laajentaa. Ja uskotko sen, kun vielä Jeesus sanoi, että nuori viini ei voi nuorta viiniä ei voi laskea vanhaa leiliin. Tiedätkö, mikä se leili on? Kuka ei tiedä, mitä se tarkoitti se? Se nahkaleili. Se oli lampaan nahka. Ja jalat ja kädet, ne oli pistetty solmuun ja sitten siihen se on pantu sen viinin päälle ja nostettu seinille ja se on aikansa suksana siellä ja sitten on vähän nauttamista. Ja se on siinä käymisvaiheessa mennyt jäykäksi, ettei se nahka anna yhtään periksi. Ajattele, kun se joka puolelta on ollut kiinni.
Niin, sitten kun siihen jääkään nahkaleiliin on pantu uudet viiniaineet, ei ole pitkään mennyt kuin puh, ja sinne se valo. Jeesus sanoi, että sydän on näin jäykkä, niin kuin oli fariseuksilla kirjaoppineilla. Ne tavoittelivat sen takia Jeesusta, koska hänen sanansa ei saanut tilaa. Se ei sopinut heidän sydämiinsä. He ei käsittänyt sitä, että sapattina saa kulkea viljavain jo halakia syödä nälkäänsä. Jeesus, sinä et ole sapatin herra. Etkä saa tehdä. Eli väärin ymmärrys tuli riidaksi sinne. Uskotko näin, että saatana repii liitoksista, kun Jumalan valtakunta rupeaakin valtaamaan alaa? Tällä Kaijan nimensä kuuntelin yhtä laulua, että ei voi olla totta. Kerta kaikkiaan Radio Deita kuului sen laulun. Pitkä aikaa kuuntelin, että ei kerta kaikkiaan. Ei ihme, jos ei ihmisiä kiinnosta. Sieluvihollinen oli läntänyt kuljetta joka puolelta niihin kappeista, siinä ei ollut kuin pelkkä lanka. Musiikkimme tulee rytmi, kun Jumalan valtakunta rupeaa valtaamaan alhaa. Koko maailma nimittäin on rytmien vallassa ja Jumalan tahdosta ja Jumalan tahdossa. Uskotko sen? Ei tarvitse pitkästi meidän rintalasta alle mennä ennen kuin kuulla, että se on rytmissään. Ja kun rytmi lakkaa, niin tiedätkö miten käypi. Miten te ovat eläkannettuja? Aallot merellä niin kuin ilmassakin, niissä on tietty rytmi. Päivien ja vuosien rytmi. Mutta musiikkimme pitäisi olla niin kuin villalanka kerätä. Saisiko olla meitä kiitos ja mahdollisimman välitöntä kiitos. Ja mahdollisimman suorana. Ja sitten se on Jumalan valtakunnan musiikkia niinkään. Onko se sitten sitä? Pallataanko alla? Sielun vihollinen on tullut ratsastamaan Jumalan luomistyöllä. Ihminen oli ensimmäisestä joukossa. Ja kuiskuttaa väärin ymmärrykseen. Tuo ei ole Jumalasta. Ja kun ihminen nielee sen lankakerän, niin hän sitten sanoo, että tuo seurakunta ei ole Jumalasta. Alkaa varjata niitä uskovia, jotka muodostavat sen seurakunnan. Ja tulee elämänkorostus noustaan paljon yleensä muita. Ja tietää sinä, kuka on se, joka nostaa ihmisen suuriluuloisuutta. Sieluvihollinen ratsastaa Jumalan luomistyöllä ja kuiskuttaa väärin ymmärrykseen. Tuo ei ole Jumalasta. Minäpä sanon sinulle yhden jutun. Joka ikinen rytmi on Jumalasta. Katoppa kolibrin siipien rytmiä tai myrskyjä veden rytmiä. Toinen tirra ja toinen jylisee rantakallio. Kuka tietää, minkä verran kolibrin siivet heiluu tällä kenoksella lentää? Ettekö tiedä? Eikö ne koulussa opettanut 50-80 kertaa sekunnissa? Niin se on valtava rytmi. Jos me laulettaisiin niin nopeasti, niin kukaan ei ymmärtäisi. Ja vielä semmoinen tietoisuus, että ja se on kuitenkin hittaammin kuin jotkut muut samankokoiset lintulajit. Huomaatko, ilman sitä rytmiä, miten kävisi kolibriiteen? Se menisi nokkaporossa maahan. Kolibrit ovat nopeutta lentäjiä. Ne voivat lentää jopa 50 kilometrin tuntinopeutta. Sillä, että ne 50-80 kertaa sekunnissa siivet pistää, kun menee eteenpäin. Se on valtava juttu. Pallataan alaa ja otetaan rytmit käyttöön. Miltä se tuntuu, kun tarjoilisin teille villalankkoa suoristettuna? Ai metrin verran ja sitä saksilla poikki käsi suorana, välitöntä villalla. Täysin harmaata, ei mitään väliä. Sanoisin, että tässä on Jumalan musiikki. Minä luulen, että kun me kerran taivaasti kirkkauden maahan astuttaa ja ensimmäisen kerran siellä pärähtää soittimet, me ei koskaan ikimaailmassa ymmärretty täällä, mitä se voisi olla. Ja sitten kun yhdytään karitsan virteen,
Nimittäin tuohon virsisana jossakin tietosanakirjasta aikoinaan kahteli, että mitä se tarkoittaa. Ja aika monessa kohdassa alkuperäinen tarkoitus on ollut soittaa soitinta sormen päällä näppäiden. Se lukee Raamatussa virsi. Mä en uskonut sitä ihan todeksi, koska se oli kirjoitettu sitä. Mutta minä kysyn nyt sinulta, missä vaiheessa Jeesus jätti meidät, vai jättikö hän, vai sanommeko me vain niin? Jeesus sanoi, että minä olen teidän kanssanne joka päivä, joka hetki, aina maailman loppuun asti, kunne taivas ja maa katoaa. Ja sen jälkeen se yhdessäolo jatkuu ihan kaikki. Ajattelepa nyt, miten tärkeätä meillä on väärin ymmärrykset karsia pois omasta mielestä tutustumalla siihen, mitä Jumala halusi ihmisen elämään. Kuinka tärkeätä se on, että me löydämme rauhan elämässä Jumalassa. Me löydämme sen syvän levon. Se on syvempi lepo kuin mitä kuollut ihminen makka-arvossa. Mikään mahti maailmassa ei voi järkyttää sitä. Jeesus sanoi, minä olen teidän kanssanne joka päivä, joka hetki. Luetaan Matteus 28, 18 ja 20. Ja Jeesus tuli heidän tykönsä ja puhui heille ja sanoi, minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Minä nyt kysyn, mitenkä paljon on jollakin muulla valtaa, esimerkiksi minulla. Mitenkä paljon sinulla on valtaa? Jälleen minä tulen sitten siihen ajatukseen, että kun ihminen, Jumalan valitsema, on tullut kurjesta elämästä ja Jumala asettanut palveluksensa, onko hän valtuutettu tällä vallalla, mitä Jeesus sanoi, että minulle on annettu kaikki valta. Jeesus antaa valtuudet julistaa evankeliumia. Olla hänen todistajansa. Pyhä Henki on aina edustaja, ei koskaan ihminen. Ja sitten Jeesus sanoi, menkää siis ja tehkää, tähän pitäisi sanoa näin, kaikista kansoista minun opetuslapsiani. Eli meidän on tehtävä opetuslapsia. Eikö se ole selvä? Se on ihan yhtä pätevä kuin Jumala sanoi ihmiselle, olkaa hedelmälliset, lisääntykää, täyttykää maa. Jos mä kysyisin sinne takapenkkiin, että miltä tuntuu lisääntyä. Sitten joo, en mä tiedä. Mutta se näkyy tapahtuu vähän kuin itsestään. Niin Jeesus sanoi myöskin meille näin, menkää ja tehkää kaikista kansoista minun opetuslapsiani. Eli tarkoittaa sitä, että Jeesukselle tulee seuraajia. Joku ottaa uskossa vastaan sanan ja lähtee kasvamaan uskossa sitä, että eikö niin? Kun Jeesukselle oli kaikki valta taivassa määrä. Ja sen jälkeen, kun on tehty opetuslapsiksi, niin sitten sanoo kastamalla heille Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Se on toinen vaihe. Kun sinun mielestä, miltä se näyttää sitten, kun tekisi mietintöltä äitiltä kysyä, että kun sulle se lapsi syntyy, niin heitätkö sinä se alasti loppujääksesi? Tottahan toki, sehän pestää ja pannaan vaatteisiin. Sen jälkeen, kun on tullut Jeesukselle opetuslapsi, niin Jeesus sanoi sitten, että kastakaa heitä Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Ja sen jälkeen, kun se sitten alkaa olla, että rintaruokinta lakkaa, koska pitää joskus lakatakin se rintaruokinta, niin opettamalla heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Eli sitten rupeaa opetus. Onhan meitä ei opetettu, eikö niin? Ja joskus ennen vanhaa minä muistan, Paula Tuominen oli älyttömän hyvä opettaja, ja me oltiin sitten hiljassa ja Pekkalan Tiina ja Kähköse, tai Katajamäen Eini ja minä, ja sitten taisi olla vielä Havukka Vuonna Kaijakin siinä samalla luokalla, ja sehän oli välillä pulinaa.
Ja sitten ne siirsi minun viereen tytön, että nyt tullut tuosta tytöstä hiljainen niin kahta kauhean ruplatus. Niin Paula Tuominen tuli siihen ja pikkusen ilmasta käsi hyppäsi ja se huitasi siihen purupettiin Koivusen karttakepin 1000 lasiksi. Kyllä me oltiin kuule aika kalapeitä ja se oli aika kova opetus minun mielestä. Eihän lyödy meitä kohti, mutta siinä purupettiin vetä se ranto näkyvi tähän ja varmaan näkyisi mielekkyys tuosta hyödyssä. Uskotko, että Jeesus opettaa meitä samalla tavalla, mutta hän näytti sen omalla ruumiillaan. Näin käy jokaisen, joka syntiä tekee, eikä anna pelastaa itseänsä. Häntä lyöttiin paljon ujemmasti, kun tuo Paula Tuomisen karttakeppi tuli siihen pöytään. Voi kun ihmiset säikähtäisivät yhtä paljon sitä iskua, minkä Jeesus sanoi hänen lyötään. No niin. Jeesus sanoi opettamalla heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Ja katso, minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman loppuun asti. Siis ihan kaikki sitten hänen kanssaan. Ja uskotko näin, että Pyhä Henki sitten kuljettaa meitä joka hetki, koska Jeesus on meidän kanssamme. Montako sekuntia päivässä kärsisi olla semmoista aikaa, että Jeesus ei ole meidän kanssamme. Ja kun ne sanoo, että meidän pitäisi olla valmiina, meidän pitäisi aina valmiina. Jumala pitää meidät valmiina. Koska Jeesus sanoi, meillä oli teidän kanssanne joka päivä maailmanloppuasti. Joka ikinen sekunti. Uskot, että mulla ei joskus jopa 15 sekuntia saattaa olla 20 sekuntia semmoista aikaa, missä ei niinku yhtäkään usko asiat mielessä. Tai ei tule rukkoittua kun ne yksikään. Se on kuule hirveä ajatus, että ajattelet, että minä tuota kahvia rupean laittamaan, niin minä ajattelen vasta kahvipannua. Silloin minä en olisi valmis monin mielestä ennen taivaaseen. Mutta minä tiedän, että kun Jeesus on minun kanssa, niin hän viepi varmasti omansa kotiin. Pyhä Henki nimittäin kuljettaa joka hetki meitä ja kuljettaa sanan valossa, eikä irrallisena irti sanan selkeästä linjasta, eikä irrallisena irti seurakuntayhteydestä. Amen. Jeesus sanoi yhden tuntomerkin, mistä uskovat tulee, että hänen seuraajansa. Että teillä on keskinäinen riita, ei anteeksi rakkaus. Vaikka te tappelette ja puntarit on mutkalla ja silläkin välillä, niin kuitenkin tulette yhteen, teillä on keskinäinen rakkaus. Ihmisten kesken on aina kitkaa välillä. Mutta se on sata varma usko, jonka Jeesus vaikuttaa. Se on voimassa olevaa 24/7 ja joka ikinen sekunti. Jos minä 2 sekuntia, tai se puoli minuuttia, minkä kahvia keitän, eikä olisi mielessä, että minä rukoilisin ja valvoisin itse. Ja kuolema korjaisin, niin kadotus kun minä perisin. Ei suinkaan. Ja sitten usko ei ole voimassa. Semmoinen usko, että vain viikonloppuisin. Tai kun minun huvittaa, niin sitten minä lähden. Ajatellaanpa näin, että sulla on huippumersu. Mä tiedän, että täällä yhdellä on huippumersu. Ja se seisosikin naapurin pihassa. Sitten kerran kuussa sinä saisit ihan pikkusen ajaa sitä tai vaikka käydä istumassa vähän sinne. Miltä sinusta tuntuisi semmoinen viikonloppuahto? Tai kerran kuussa? Miltä se Jumalasta tuntuisi? Jos hän rukoilisi, Jeesus rukoilisi, että he yhtä olisivat, ja sitten mä en kehtäisi. Mä ajattelin, että no nyt on säreen kututta, mä lähden sinne, että mitäpä mobiisista. Jumala ei halua sitä, että minä olisin pois hänen yhteydestään siellä, missä Jumalan valtakunta ilmestyi seurakunnan keskellä. Ja sitten Jumala laulas varmaan taivasta, ole viikonloppu isä minä vaan. Jos silloin kanssa olla luokseen lapset. Jumala ei halua olla meille semmoinen viikonloppuisä, vaan hän haluaa olla kanssamme aina. Hän ei halua, että me tarvitsemme häntä vain niin kuin tuossa tuo Mersu-ajatus oli, että vain harvakseltaan silloin täällä. Eikä se ole meillekään hyväksi, jos ellei Jeesus saa asua meidän sydämessä aina. Ajattelepa ihan oikeasti, sulla olisi huippuauto. Ja sinä et saisi sillä ajaa, kun ehkä kerran kuussa. Olisitko Tanja tyytyväinen?
kukaan ei olisi siihen tyytyväinen. Minä uskon näin, että Jumalakin ajattelee suunnilleen näin. Minä rakastaisin, että te tulisitte ja olisitte aina ja ihan kaikissa. Minun uskoni joskus oli aikoinaan, että kun pappi oli tulossa lapsikastetta antamaan meidän seuraaville lapsille, muistan kun Tannekin risti ja oli, niin kyllä se kuule piti katsota, onhan palaa varmasti se valkea raamattu siellä hyllyssä ja tuntui niin hirveä uskovaisesti, ja kun pappi oli mennyt niin nurkan tai nortille. Ei se ollut, se oli kato semmoinen, että sillä mersulla ajettiin vaan se puoli tuntia, minkä se juttu kesti ja sai kahvit ja pullat syödä. Ei se ei riitä. Jeesus sanoi, että teidän täytyy uudesti syntyä ylhäältä. Elikkä se vanha leili lentää sieltä mäkkeen ja Jeesus antaa uuden leilin meidän sydämeen. Että se kestää ne Jeesuksen sanat. Oliko ymmärretty? Ja niin, luetteko Hakkaa? Niin se Serubabel, yksi ja Hakkaa 1:12-14 jakke. Niin se Serubabel, Sealitin poika ja ylimmäinen pappi Joosua, Joosatakin poika ja kansan koko jäännys kuuli Herran Jumalansa ääntä. Ja profeetta Hakkain sanoja, jota varten Herra heidän Jumalansa oli hänet lähettänytkin. Ja kansa pelkäsi Herraa. Tiedätkö, mitä Jumalan pelko on? Se on ensisijaisesti se on pahan vihaamista. Hakkain Herran sanan saattaja sanoi, saattaen Herran sanan kansalle näin. Minä olen teidän kanssanne, sanoi Herra. Ja Herra herätti Juudan käskynhaltijan Serubabelin, Sealtielin pojan, hengen ja ylimmäisen papin Joosuan, Joosadakin pojan, hengen ja kansan koko jäännöksen hengen. Ja he tulivat ja ryhtyivät rakentamaan Herran Sebaotin heidän Jumalansa temppeliä. Ei siis minun, eikä sinun, ei Lutherin, ei Vapiksen, ei Helluntain, eikä minkään muun temppeliä, vaan Jumalan temppeliä. Kun Jumalan sana tulee ja saa sijaa meissä, niin se synnyttää meissä väistämättä semmoisen niin kuin ketjureaktion, että minä sain syntini anteeksi, mulla on valtava veto Vapikselle rakentamaan sitä seurakuntaa, eikä hajottamaan sisältä käsin. Sitä sitten itse kukin sopi miettiä, mitä tämä kaikki voisi tarkoittaa minun elämässäni. Jumala, miten minä voisin ottaa vastaan sinun sanasi, että minun sydämeni ei halkeasi, vaan se pystyisi taipumaan sinun tahtoosi ja elämään niin kuin sinä haluat. Onneksi meillä on kaikkivaltias Jumala, joka haluaa pitää meistä huolta. Olla meidän kanssamme, joka ikinen sekunti. Oletko koskaan ajatellut, että nyt Jumala ei varmaan minusta välittänyt? Se on sitä ihmistä. Mutta ylpeyttä Jumala vihaa on semmoinen asia. Joo, tehdäänpä niin, että Lea tullaan jatkamaan rukouksella tästä ja sitten laulettaa loppulaulu. Tuossa on semmoinen hyvä laulu löytyy tuolta taas mielestävällä. Rakas taivaallinen Isä, kiitos. Kiitos tuosta sanasta. Kiitos kantavasta evankeliumista, jonka olet meille antanut. Siitä elämästä, joka on sinulta taivaasta tullutta. Kiitos, ettei meidän tarvitse ollenkaan katsoa itsemme, eikä niin kuin etsiä sieltä sitä uskon elämää, vaan sinä, korkein Jumala, joka olet meidät luonut, olet meihin henkesikin laittanut, olet meille tämän ruumiin antanut. Mitä meillä on sinun kasvoja ja se omaa? Ei yhtään mitään. Mutta tässä me olemme. Kiitos, että sinä tahot ottaa ihan jokaisen luoksesi, joka niin kuin halajaa kääntyä sinun puoleesi. Kaikista huolimatta vaikka itsensä tuntee syntiseksi. Mutta kun sinä, Jeesus, rakas, otit siellä kaiken ja veit sinne ristille,
sinä puolitit sen lain ja täytit sen siellä ristillä. Me ylistämme sinua siitä, että sinä sen teit, koska olet Jumala. Sinä olit synnytön, sinä voit sen tehdä. Me itse emme voi edes sitä. Emme anta itseämme poltettavaksi tai mihinkään niin kuin tällaiseen uhriin niin kuin sinä. Muuta kuin se, että annamme itsemme sinulle. Kiitos Jeesus, että tänä iltana saa joku, joka etsii tätä tietä, löytää sinut. Kiitos, että sinun pyhä henkesi tekee työtä tänä iltana. Halleluja. Kiitos tämä elävä sana, jonka sain kuulla. Se tuottaa elämää. Halleluja. Kuinka suuresti veri virtaa. Halleluja. Se vapauttaa sinut tällä hetkellä Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä. Jumalan pyhä henki. Halleluja. Ja Jumalan rakkaus. Se on se, joka synnyttää uudesti ylhäältä. Jumalan rakkaus sinut ottaa omaksensa. Kiitos siitä, että sinä saat olla Jumalan lapsi tästä eteenpäin. Aina ja iankaikkisesti. Kukaan ei sinua voi ottaa Jeesuksesta irti. Kukaan ei ota sinun Jeesuksen kädestä ketään pois. Ellet sinä itse halua. Ja kukaanpa meistä, kun kerran olemme saaneet sinun kädesi, Jeesus rakas, koskettaa sinua. Tuntea sinun läheisyytesi. Tuntea sinun pyhää elämäsi, sinun rakkautesi, sinun muuttava voimasi. Kiitos, siihen me antaudumme. Siihen me tahdomme antautua. Ja niin, että sinä voit sen tehdä meissä. Jättää itsemme sinulle uhriksi. Vain sen voimme tehdä. Kiitos siitä, mitä olet tehnyt menneinä päivinä. Paljosta olet nostanut, paljosta liasta ja laasta. Kiitos siitä, että se päivä kirkastuu kirkastumistaan tässä, kun saamme kulkea sinun kanssasi. Herra, me saamme tässä, tänäkin iltana olemme saaneet katsella sitä avaruutta, sitä ihanuutta, mikä sinulla on, sitä vapautta, jonka sinä Golgatalla teit tai annoit meille sen elämän. Joka hetkisen elämän, ei vain joitakin muruja. Halleluja. Sinä annoit terveyden, sinä annoit eheyden, sinä annoit rauhan ristillä ja pyhä henki tuo sen sinulle. Tänä iltana kaiken tämän Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä ja isän tahdosta. Sinä saat tästä eteenpäin toteuttaa isän tahtoa Jeesuksen kanssa pyhän hengen voimassa ja vaikeudessa. Veren voimassa, halleluja, uusamaa. Sinä saat nähdä ja kokea taivaallisia ja minä saan myöskin tahton sen. Halleluja. Kiitos, että saan siunata Jeesuksen nimessä joka ikistä kuulijaa. Joka ikistä sinua halajalaa. Haile se rakasi. Isä, kiitos taivaallisesta elämästä. Kiitos seurakunnasta. Kiitos yhteydestä. Haile mentereissä kuonis. Kiitos Jeesus, että tulet pian tänne maailmaan ja valtaa todella niin, että kaikki näkevät, kaikki väistyy. Ja saamme luottaa myöskin, että sinä tätä samaa teet jo meidän elämässä, tässä seurakunnassa, tässä Kuhmon kaupungissa, tässä Suomen kansan keskellä. Jumala on voittanut Golgatalla me. Ai, kossa näin? Se totisesti on tapahtunut. Halleluja. Väistyköön, mikä pidättää Jumalan valtakunnan todellista ja tapahtumista. Haise kun terassa ikäkäissään. Oh, sana, tiiä, sana. Kiitos, rakas Jeesus, siitä, että tässä on rukousaihe annettu kahden henkilön puolesta, joka äiti näkee poistuvan sinusta päin. Uudista heitä uskossaan. Vahvista se voima, mikä on heillä ollut aikaisemmin, niin ettei synti saa valtaa. Katkaise ne kahvit. Vaistykö siruvihollin ja perkele. Halleluja. Terassua tes. Jeesus, kiitos siitä, sinä voitit heidät. Ja sinä voit sen tehdä tänäkin päivänä. Mutta Herra, sinä ettei väkivalta, mutta kutsu sinä. Vedä. Niin kuin olet minutkin tehnyt, Herussain. Sieltä helvetin porteita sinä nostit ja toit takaisin. Sinä voit tehdä näille veljille saman asian.
Kiitos Jeesus, että tämä äiti, joka pyytää tätä, on siunattu äiti. Kiitos, että olet hänen kanssaan. Olet hänet monesta ahdingosta sairauksista nostanut vielä. Halleluja! Anna hänen iloita pojistaan, jotka löytävät ja tulevat uudelleen sinun tykösi, Jeesus. Kiitos, että meillä monella, ehkä kaikilla on näitä samoja pyyntöjä. Me kärsimme, kun näemme, että sinun vihollisen valta saa alaa. Mutta Jeesus, sinä olet voittanut. Haistelemias! Anna siellä voi. Me jätämme jokaisen oloisemme, jokaisen rakkaan ihmisen, jokaisen, joka on pyytänyt apua meiltä sinun puoleesi. Me jätämme sinulle ja sinä lauta teitä. Halleluja! Ole ylistetty, taivaan Jumala. Ole ylistetty, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Haise vielä kanssa. Älä mistään murehdi. Minus rakas tyttökin, älä mistään murehdi. Minä olen voittanut maailman. Halleluja! Kesälämme sällä. Kosana. Myös sinun lapsesi. Myös sinun koko elämäsi. Se on minun käsissäni. Se on minun käsissäni. Sano Jeesus, taivaan Jumala. Halleluja. Kiitos, että siunat näitä pieniä lapsia. Kiitos, että sinun sanasi, joka tänä iltana luettiin nuorukaisten kohdalla, tulee toteutumaan monen nuorukaisen kohdalla. Me saamme kuulla siitä jo semmoisia esimakuja. Kiitos, että tämän kansan nuoret. Kiitos, että sinä rakastat heitä. Sinä tahdot heidät ottaa opiksesi ja tehdä heistä väkeviä Jumalan todistajia. Kiitos, että saamme rukoilla, että nuoret heräävät. Ja anna meidän vanhustenkin olla hereillä, niin ettemme nuku. Ja jos väsymmekin, niin kyllä sinä sen ymmärrät. Mutta että henkesi saisi palaa meissä. Me haluamme sitä yhä enemmän nähdä ja kokea. Vapaudesta käsi. Kiitos, että saamme jatkaa elämistä. Kiitos, että meidän elämässä on rytmi. Meidän lauluissa soi rytmi. Siinä saa lauluissa kaikua sinun ilosi, Herra, ja ylistyksesi. Halleluja! Anna meidän uskottaa sitä tehdä yhä enemmän ja rohkeammin. Kassa parasia, koska se on paljon parempaa kuin tämä maailman rytmimusiikki. Halleluja! Se on voitollista Jumalan edessä. Se on voitollista tässä maailmassa. Sanokoot kukaan mitä tahansa. Se on voitollisempi kuin sieluvihollisen musiikki. Halleluja! Se on varastettua heillä, mutta meillä se on Jumalalta saatua, joka on hänen omansa. Aselemitiassa. Oi Jumala! Ja salaa se rammusseilla. Poista meitä tämän maailman melko. Poista jokaisesta, jotka pelkäävät, mitä tuleman pitää. Anna meille näky tulevasta taivaallisesta ja tässä jo hetkessä. Ai se mennä alussa, äiti. Auta meitä siihen. Itse emme pysty, mutta sinä voit. Ilmesty jokaisen, joka kokee niin pelokkaaksi ja huonoksi ja vajavaiseksi. Ilmestyt. Minä pyydän ja me jokainen pyydämme toistemme puolesta. Ilmesty sisaren elämässä, ilmesty veljen elämässä. Täytä se voimallasi, täytä se viinilläsi. Halleluja! Haise kunnallisessa. Kiitos, mitä olet tehnyt jo tänä iltana. Olet sydämeni ainakin nostanut niin suuren ymmärryksen, kiitokseen ja palvontaan sinua kohtaan, sinä voimallinen Jumala. Alle sorua se! Ai, kesänä. Nämä rakkaat, sinun edessäsi Jumala, ovat sinun kansasi. Haise kum, käytä teitä. Hose myöhä kohdes. Olkaa lujat ja rohkeat. Rakastakaa tämän maailmankin ihmisiä. Haike viias taati toisianne. Alassia kristimas. Pelkäämättä toisten arvostelua. Haile sijaan. Kiitos Jeesus rauhastasi, oi voimastasi, sinä korkein ja pyhin, sinä joka otit meidät onneksi, sinä ostit kalliilla verellesi, tee kansasi pyhäksi, sinä tulet ottamaan sen onneksesi pian. Kiitos, että näit jokaisen kyyneleet.
poimit ne, otat ne omaksesi. Ne on talletettuna taivaassa. Ja vastaukset tulevat. Alttarille on tuli. Jumalan tuli. Ja ne tuodaan maan päälle. Paha saa palkkansa, paha saa hävitä. Vaan sinä, joka Jumalan edessä huudat apua, tulet saamaan voiton ja voiman. Tulet sen kerran ihanasti näkemään. Yhdessä me saamme ne sen nähdä kerran. Halleluja! Kiitos Jeesus rakas. Kiitos, että siunaat. Lasket kätesi meidän päälle. Pyhä Jumala, kiitos ja ylistys sinun rakkaudestasi. Kiitos, että saamme toisiamme siunata Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Pyhän Hengen yhteydessä ja Jumalan Pojan sovintoveressä. Antaa toisillemme anteeksi ja ottaa itsekin vastaan anteeksi antamuksen. Lähteä iloiten sinun kanssasi kulkemaan asemitieras. Koska sinä olet totinen, sinä olet laupias, sinä olet pysyvä. Anna meille sinun tämä luottamus pysyä näissäkemme. Kiitos tästä seurakunnasta, Jeesus. Kiitos sinun seurakunnastasi, joka on joka puolella. Pelas sen teros, kuka uskoo. Se pelastuu. Kiitos, että siunat jokaista. Siunaa niitä, jotka kärsivät sinun nimesi tähden, joita vainotaan, vangitaan, pilkataan. Jeesus, ole heidän kanssaan. Anna heille se toivo vielä suurempana kuin se meillä on. He tarvitsevat sen, että kestävät. Ja niin mekin. Se on henkistä, enempikin täällä kuin ruumillista. Mutta Jeesus, me tarvitsemme juuri siinä, tässä hyvinvoinnin keskellä. Aivan yhtä paljon he sinua, kun he siellä kärsimysten keskellä. Älä anna meidän unohtaa sinua, vaan palvella sinua ilolla ja kiitollisella mielellä. Syödä hyvää, elää sitä elämää, mihin olet meidän asettanut. Kiitos, kiitos, ylistys.
Tämmönen oli meidän lauantai-ilta, mutta minä nyt haastan sinua, joka on kuulolla. Niin huomenna on Vuokin kirkossa, oliko se kello 13? Kello 13. Pirkko Vesavaara ja oli ajatus, että me kuhmolaiset lähdetään näitä moottoripyörille ja autoilla. Ja silläkin on, ensinnäkin se on tosi kiva paikka. Ja sitten siellä voi olla varmaan pikkusen juhlantynkkää, ainakin sovi onnitella, jos ei mitään muuta. Siellä on vuosia täyttävä ihminen. Minä olen itse seurakunta. Minä en tiedä, minunkin sitten siellä ihminen täyttää vuosia 70, että sitten ehkä siellä jotakin on juhlakin. Sen kummemmin minä en tiedä, Pentti vai Kuhtu. Ja me lähdetään täältä, se oli kello 13 siellä. Eli 11:30 lähtee moottoripyöräkaravaanin selliltä, jotka lähtee. Ja autoilla sopi lähtee niin paljon perään ja mukaan kuin haluaa. Lealla varmaan vielä muutama paikka on kyvissä. Niin, yksi vielä sopii sieltä, jos joku haluaa. Niin, kaksikin tiukka paikan tuli. No niin, mutta semmonen juttu. Niin, ja kaikki te, jotka olette Kuhmo Suomussalami, Hyryn salami likellä siinä, että kerkitte kello 13, niin tulukkohan varsin Vuokin kirkko, niin nähdään sitten ihan livenä toisen. Ja niitä rukkousaiheita saapi sitten heittää sinne tuota, niin minä tänä iltana vielä teidät kaikki siunnaan sitten tämän jälkeen. Eipä tässä tämä kummempaa. Jatketaan sitten keskiviikkona, viimeiset kauppiset tullut ja heillä on sitten omaa juhlaa siinä, niin päästään sitten heidän kanssa yhdessä juhlimaan.